biisiä. Ei riffiä, ei biisin biisiä, ei yhtään mitään. Tuntuu, että Jopella on joku blokki päällä ja se ei, sieltä suunnasta ei tuu mitään. Muutama riffi oli valmiina, lähdettiin ensi alkuun Jousi Veikkosten kanssa. Ne piti treenejä keskenään ja keräs ideoita. Ja... Jope ja Markuksen kanssa viihdyttiin. Eka biisi taisi olla Wake of the World. Ja sit se vaan se biisi ihan aukes. Poikien sävelystyöstä alkaen niin hommassa on ollut semmoinen niin kuin toisenlainen lähestymiskulma. Me alettiin huomata, että alkaa muistuttaa konseptialbumia, niin sit lopulta päädyttiinkin. Pidettiin useita sessioita niin, että Jope toi mun luo Helsinkiin. Me ruvettiin lyömään biisejä läjään ja vietettiin kallio elämää. Sovittelemassa, säveltämässä, dokaamassa biisejä. Metodit on vaihdellut aika paljon. Jopa improvisoitiin. Yleensä mulla on ollut noin 80, parhaimmillaan 95% biisistä valmiina, kun se tuo treenikselle. Lähdettiin rohkeasti seuraamaan intuitiota, mihin tää juttu vie, jos me vaan soitetaan. Huomattiin, että hei, me ollaan valmiita. Kyseltiin sitten silloiselta levyyhtiöltä, mikä olisi seuraavan levyn nauhoitusaikataulu, niin... Yhtäkkiä me oltiinkin tilanteessa, että meillä ei ollutkaan enää levyyhtiöltä. He eivät edes halunneet kuunnella demoja biisestä, niin siinä kohtaa itselle tuli vähän semmoinen fiilis, että onko tässä nyt mitään järkeä koko hommassa. Että... Yksikään varten otettava levyyhtiö ei osoittanut minkäänlaista kiinnostusta bändiä kohtaan. Karskisti arvioiden vuodenpäivät saattoi mennä. Ja se on kyllä todella turhauttava vaihe. Että antaa pitäkää tunkkinen. Lopulta päätettiin, että niin kuin noi biiset on niin kova syy. Että nyt lähdetään taas uudestaan alusta. Päätettiin lähteä tekemään koko palettia niin omalla riskillä. Buukattiin lokauttina Astia B-studio. Tee meille tilaa, me ollaan tulossa. Kannunaaluksia tehtiin reilu viikko. Mä luulen, että soundia tehtiin varmaan 2 päivää. Ruvettiin paukuttelemaan kannuja Tonin kanssa. Meikäläinen hoiti äänitykset. Anssi hoiti soundin, lähtösoundin. Ykkösellä päivä. Siellä on paljon jätetty pois ylimääräisiä rönsyilöitä, mut kyllä mä parissa biisissä päästin niin sanotusti pedon irti. Nyt tää homma muuttui mukaan. Nyt täs tuu kipaa. Vittu, tää on vapaa.
Sumpforaa, se on tiikeri täältä yläilmoista. Hei hei. Kitaroita ruvettiin nauhoittamaan kesällä 2012. Periaatteessa rakensin studion kotiin. Mä olin mukana apukorvana ja tuottajana. Välillä leikkasin nurmikkoon. Valtava, miten herkullisia. Oi jee. Oi jee. Ykköselle kakkoselle. No mennään sitten kakkoselle. Hyvä on. Jännää, kun sellaan... Mitä vittua? Rapula. Rapula! Ei vittu! Ihan huumorilla. Jos jossain vaiheessa oli kiva, niin nyt ei oo. Se loppu tähän. Totta kai se on, mikä muukaan se on. Pitkän maanittelun jälkeen saatiin bassotaiteilija Mäki paikalle ja koki, että biisit on joutunut opettelemaan uudestaan ja sitten oli sellainen pieni jännitys päällä. Onneksi jätkät sitten vähän niin kuin rohkaisi. Ei siinä kyllä kauan nokka tulisi. Puolitoista päivää soundin hakuineen päivineen. Se oli siinä. Näin tekee oikeat ammattilaiset. Joo,
näin. Ei vittu. Juurikin näin. Ne kehut nyt vähän ehkä tuntui kohtuuttomalta. Syksy ja maanantai on kaikki on epävireessä. Tälle levylle tuli tosi paljon akustisia kiitaroita. Tuntuu, että se oli kyllä niin just oikea ratkaisu. Turn Touch-biisissä intron maailmankielisen kitarasoolon soittaa isäni. Taustalauluja on laulamassa myös poika. Aivan vituna hyvä. Sessio, mutta toisaalta se on aika helppoa, kun sanoo kundelle, soita tarkemmin, sanoo vittu ja soittaa tarkemmin. Levy on nauhoitettu semmoisessa syklissä, että välillä on lunta ja välillä ei. Sun kolmas lätty, mikä Kimmassa Malmreistisen kanssa tehdään. Ja edelleen ollaan täällä Kultasormen Kipon valtakunnassa. Ja periaatteessa itselle ei ollut edes vaihtoehtoja sille, etteikö Anssikin pois, miksi on tätäkin levyä. Anssi tuntee bändin ja meidät. Tietää meidän toimintaperiaatteet, millä tää bändi kulkee. Ei ole mitään sampleja käytetty.
rumpusaundeissa hyvin niin kuin luomumeiningillä ja mitä analogit löytällä. Se on sopiva hullu kaveri. Se yllyttää aina mikroksessakin vähän erikoisia ratkaisuja ja varsinkin nyt haettiin vähän sitä. Seksaussessio oli. Seksausmissio. Varmapula. Tollasen me sinne tarjoaisin. Että mitä? Ei ole niinku järeä aivan pitkä, että kuulostaa sitä. Tai meidän tarinat. Studio se tää hassuttaa. Perkele, kun huuottaa noita stereota niin kovasti. Saatiin lopultakin aikataulutettua, että milloin tehdään laulut ja Markuksen soolot. Mä olin tietenkin jo kerennyt sopia itseni rundeille ja studiohommiin niissä ajoissa. No niin, näin meillä nauhoitellaan. Laulut nauhoitettiin hyvinkin hektisellä aikataululla. Take a number for your public humiliation. We pull you under and spin you round and round. Kerrankin. Tuosta käppyrästä saa vehkellä tuon näköisen. Mutta kyse on vaan, että kenen meistä vehkellä. Toinen ongelma potilas on sitten tämä Markus Vanhala. Kotkansaaren kuuluisen heavy metal -kitaristi. Roudasin äänityskaluston samaiseen turvaan treenikämppään, missä alun perin ruvettiin biisejä tekemään. Ja siinä sitten herra Vanhala rykäs koko levyn omat soolo-osionsa 4.5 tunnissa purkkiin. Ja ei ole kyllä mitään sanomista. Helvetin hyvän jälkeen oli kundit siellä tehnyt. Who are you to state opinions? Who are you to claim your rights? Who are you to make decisions? 'Cause we are in control. Oliks lähellä? Käsittää huonosti. Tapotesta. Tässähän on konseptialbumi, ei ehkä perinteisessä mielessä. Lyriikka puolelta kaikki biisit liittyy toiseensa. Hyvinkin tiivistetysti siellä on kaveri, joka on erittäin fiksu, erittäin hyvin koulutettu se kaveri, joka piti olla se kovin juttu ikinä, mutta joka jäi löytämättä. Ei vaan niin natsaa mikään ja sitten se jämähtää jonkin paikallisen lähiöön. Siinähän se sitten taiteilleen ympäristöpaineen alaisena sitten se yrittää selviytyä ns. Normaalina tuossa lähiöympäristössä.
yli puolen biisien taustalla on ollut meikäläisen tekosia. Aleksin stemmoja siellä on tällaiset. I'm serious, this devious weight of the world. Näin, viimeisen tekstin kaikki lauluraidat kuulostaa tälle. I'm serious, this devious weight of the world. Viimeinen referenssi. Vittu. Paluu Härskin pajalle. Härski uusi kirjasto. Hei! Leg show. Juhlitaan meidän hammas numero. Hammas issu. Hammas issu. Maria, tykkään näytellä itseni. Halo. Ei kuulu. Lisää leg showta. Alex show. Alex show. Nyt täytyy tarkistaa, onko 40-50 tallella. Nyt olis pajat pinne tila. 40-50 ja plumpers on hävinnyt. Voi vattu. Täältähän löytyy klassikko. Paljon siitä on, kun viimeis tehtiin levy? 5 vuotta. Eli nythän nää on niinku 55-45. No niin, ne ei vanhene siellä lehdessä ne naiset. Sinä vanhenet. Ja vauvet. Se oli se hetki, kun tajus, että aika rientää. Joo. Eiköhän me lyö kuule leima tänne. Kyllä. Tämä lätty on nyt tässä. Listen to the shout outing, slamming doors and breaking glass. Symphony or burn, I discovered to be a jazz. Turn in a new page, turn in the tide. What's wrong, it's a jotain aivan muuta. Ja mielestäni onnistuimme erittäin. Tässä vaiheessa hyvinkin rupeaa tuntua, että olenko se kaveri minä vai onko se joku muu? Vai onko se kaikki meistä? Jokuhan voisi tulkita noista teksteistä, että itsestään tämä bändi tässä laulaa ja ei se välttämättä ole kauhean väärässä.